Etkö laittanutkin? Kyllä mä varmaan laitoin. Varmaan. Varmaan! Anteeksi. Ei olisi pitänyt suuttua. Ei mitään hätää. Kyllä me löydetään se paha mies vielä. Ei. Kuuntele mua. Ei tässä kuinkaan käynyt. Meidän pitää nyt vaan löytää se mies ja tuoda se tänne. Kyllähän me siihen pystytään. Vai mitä? Joo, mä pystyn. No niin. Tarkasta sinä alempi kerros ja katso samalla, että se toinen tyyppi on vielä tallessa. Pysy alakerrassa ja katso, ettei kukaan pääse ulos. Kiitos. Mitäs sinulle on sattunut? Pojatko tämän teki? En mä tiedä, kun hullu mun kimppuun kävi pesäpallomailan kanssa. Kai mulla on tajutankaan, kun ei mulla mitään hajua, mitä mä tänne on päätynyt. Joskus muistaminen voi olla vaarallista. Joskus on parempi jättää asiat taakseen. Pääasiat olet kunnossa. Olethan kunnossa. Ei mua aikaan satu, että jos täällä alla joku haava on, niin en mä sitä kyllä tunne miksikään. Pitäisiköhän meidän katsoa, miten pahasti kävi. Kuulin jotain huutaa, lähdin juoksemaan. Mikä tää paikka oikein on? Näyttääkö se noin pahalta? Älä huoli, kulta. Kyllä sinä tulet kuntoon. Jumala ottaa ja Jumala antaa. Missä me oikein ollaan? Minun kotonani, kulta. Sä edes asut täällä? Kyllä. No eipä täällä kovin häppöseltä näytä, mutta täällä on kaikki, mitä minä tarvitsen. Ja Jumala antaa minulle kaiken muun. Täällä hoidettiin ennen sairaita. Nykyään täällä asumme me muun kylän väen kanssa. Tää on siis muitakin. On toki. Mutta väki pysyy omissa oloissaan. Mikään ei ole ennallaan suuren sairauden jälkeen. Minkä ihmeen sairauden? 20 vuotta sitten kylän väki alkoi sairastumaan. Ja se sairaus eteni tosi nopeasti. Tila täyttyi nopeasti ja nämä huoneet tuli tutuksi. Kylän väkeä koeteltiin. Me menetimme monta läheistä ja hautasimme monia sukulaisia. Mutta lopulta sairaus väistyi. Ja siitä kiitos kuuluu Jumalalle. Älä huoli. Ei ne sinua täältä löydy. Pojat ei käy koskaan minulla kylässä. Sä edes tunnet ne? No tottahan minä omat poikani tunnen. Olivat ennen niin mukavia poikia. Niin tottelevaisia. Ovat poikenneet kairalta polulta. Se pienempi niistä on mut päällekkäin. Niinkö? No kuinka Jorma nyt niin teki? Ja tunnut olevan niin mukava poika. Olisit voinut vaikka kuolla. Tää loppuu. Mistä hän pääsee pois? Nopein tie on hypätä. Mutta mihin sinä nyt keskellä yötä lähtisit? Riku,
Hänellä on oma tehtävänsä, kuten sinullakin. Herra Jumala. Haluatko nähdä, mitä Jumalalla on sinun varallesi suunniteltuna? Hei. Auta. Kiitos. Mä oon Riku. Mä oon Matias. Mä en saa puhua sulle. Okei, Matias. Ei sun tarvii, Matias. Kuuntelit vaan. Mä tarvin apua, Matias. Mun sattuu. Mun pitää päästä sairaalaan. Et jos vaan avaat nämä siteet ja näytät, miten täältä pääsee pois, niin en mä kerro kellekään. Hei sitten. Onko näkynyt ketään? Ei. Kävitkö? Kävin. Otatko pihasta? En mä oo käynyt pihalla. No pitäisikö sen sitten käydä? Mene nyt eteenpäin. Toimi. Yes. Kyllä. Ei. Vittu.
Hei Laura, hei. Laura, kuuntele nyt, jumalauta. Mitä helvettiä ne on sulle tehnyt? Valtteri! Aiko se siihen? Astu taakse. Kauemmas. Äiti saatana. Jumala ottaa. Jumala antaa. Et ymmärrä. Anteeksi. Älä nyt jumalauta!